produsentti Sonic. Tervetuloa! Miksi juuri pelien maailmaan, niin Sonic on nimetty Sonic the Hedgehog-pelien päähahmon mukaan. Ja esikuvaa voisi luonnehtia tuollaiseksi siniseksi siiliksi, niin kuin huomaatte, niin siellä ovat molemmat Sini ja Sonic varsin sinisiä siiliä. Ja niinpä musiikkikin on valittu sen mukaisesti. Lisäksi tämäkin pari harrastaa äkiliikkiä kokoa. Satunnaisesti vähän näytelläänkin, eli näyttelyssä käyntikään ei ole vierasta. Itse ohjastaja varsin taitava vasta 20-vuotias opiskelija ja toinenkin semmoinen ilmaskoira löytyy kotoa, eli rotuun on miellytty ja niin kuin huomataan, niin taitoa on varsin hienosti ja tuossahan mennään ihan rytminlekkeesti mukana mukavasti. Sonic itse on tuollainen vasta 10 kuukautta vanha, arvatkaas, vasta 10 kuukautta vanha, oikealta nimetään Mutkis onnensoturi, joka tuossa painattelee ja on 10 kuukauteen ikään hienosti oppinut. Siinä on taas yksi näitä, joka on suoraan kotiin tultuaan vauvapedistä äidin hamasta lähdettyään alkanut oppimaan kotona tätä koiratanssin metkettä ja hienosti on muuten oppinutkin. Tässä on sitä pelien Hedgehog-siilin meininkiä. Taputus, annetaan kannustusta. Se sopii tämän lajin luonteeseen. Iloinen, mukava laji, jossa ei kilpailuissakaan turhan paljon nikodeta, vaan mennään ja pyritään saamaan tämmöisiä iloisia letkeitä, mukavia esityksiä. Mitä heillä vielä onkaan edessä? Koira on vasta 10 kuukautta vanha. Seuraavana sitten otetaankin taas toisen tyyppistä, eli sieltä saadaan Dobermanni.